Arvoisat naiset ja herrat, näette kohta hurjia temppuja, päätä huivaavaa taitoa, uskomatonta kauneutta ja jokaista aistia kiihdyttävää viihdettä. Täällä kaikkeen pitää osata kaikkea. Ei riitä, että osaa laulaa. Pitää voida näytellä, jönglöörata, tehdä taikatemppuja ja kertoa vitsejä. Vain jos osaa, kaiken voi menestyä. Ei muuten. Miksi et sä voi kirjoittaa käsikirjoituksia niin kuin kaikki muutkin? Filmi on halpaa, ideat ei. Ensin New York, sitten Chicago, sitten Keski-Länsi ja niin edelleen. Mitä sanot? Jumalauta siitä! Amerikka! Niille, jotka ajattelevat, maailma on komediaa. Niille, jotka tuntevat, se on tragedia. Missä mun hymyni on?